me tehdään video, missä me kerrotaan meistä itsestä, ettei teille oo epäselvää, että mitä me niinku ketä me ollaan tai mitä me tehdään. Ja no kaikki tietää varmaan ketä me ollaan, koska mut niinku. Joo. Mutta aloitetaan! Eli ensimmäinen kysymys on, mitä me harrastetaan. Enni harrastaa ratsastusta ja marsuilua. Niin. Ja Sini harrastaa ratsastusta. Sitten mikä luokka meillä on? Tai millä luokalla me ollaan. Niin. No mä oon Sini on 3A:lla. Kerro miksi. Koska mä oon mennyt vuotta Ennemmin. aikaisemmin kouluun, joten mun pitäisi olla kakkosella niinku Enni. Niin, mä oon 2A. Se voidaan kertoa, että me ollaan eri kouluissa, mutta me ei kerrota kouluja. Niin, mut ikä. No, me ollaan molemmat 9, mutta Enni on mua 14 päivää nuorempi. Niin. Sitten lempiväri. Musta ja valkoinen. Eikö se tulekaan ruskeasta? Eiku niin, ruskei. Ruskea ja musta. Runi ja sitten pepperoni. Niin, ja sit vingu. Eiku niin valkoinenkin on, koska huija. Ai niin, valkoinen. Sitten, eiku sanottiinko se? Joo, sanottiin. Lempiruoka. Hampurilainen. Mulla on tosi terveellinen. Kinkkuanaspizza, meillä on tosi terveelliset ruoat. Joo, apu. Sitten on tietysti lempieläimet. Marsut, koirat, ponit. Samat on Sinillä myös. Sitten Sitten Mikä kattoo jos lapuista? Lempivaatemerkki. Mulla on Adidas. Joo, Adidas.